No niin, nyt mä näytän, miten Smoking the Big Baby Beastin atopää vaihdetaan. Mulla on tässä uusi atopää, jonka mä oon jo esikostuttanut, mutta mä näytän joka tapauksessa, miten se tapahtuu. Tää on 0,4-ohminen, 40-80 wattia ja parhaat höyryt tulee 55-65 wattin tehoilla. Eli hommahan lähtee siitä, että avataan tankki pohjasta. Näköjään nyt on vanha atopää jäänyt tänne kiinni. Tähän runkoon ruuvataan se siitä irti. Tää ei nyt ole edes pahassa kunnossa vielä, mutta maku on sen verran huono, että joutaakin jo vaihtamaan. Sitten otetaan uusi atopää. Se ruuvataan tähän pohjaan kiinni. Ei nyt mitenkään hirveän tiukkaa, mutta silleen, että se on kiinni. Noin. Sitten otetaan nestettä ja tää on tärkeää, että esikostutetaan tää uusi atopää, ettei se ensimmäisessä tulituksessa pala. Ja nyt kun mä oon tän jo esikostuttanut, niin mä nyt vaan näytän, että se tehdään tällä tavalla. Ja esikostutus on valmis. Suurin piirtein kuin näistä imureijistä alkaa neste, että se näkyy, että se on oikeasti märkä. Nyt se on laitettu kiinni paikalleen, esikostutettu. Nyt se voidaan ruuvata itse tankkiin kiinni. Näin. Nyt se on kiinni. Voidaan ottaa ilmaröörit auki. Laitetaan itse laitteeseen. Näin. Sitten suoritetaan tankin täyttö. Mä nyt laitan ihan vähän tänne vaan, että no, se riittänee. Katsotaan, kyllä se tunnistaa koilin. Ja kokeillaan laitetta. Ja hyvin toimii.